5-10 senttiä tullut tänne lunta. Että näätä kun kahtoissa on ollut reilu viikon pyynnissä, niin oisikko näätä erehtynyt mennä loukkuun? On näkyy näätä mennyt, Tuossa on loukku, niin siellä se näkyy näätä roikku. Ei ollut turha käynti. Hyvän kokoinen näätä näkyy. Eikä ne ole kuin reilu viikon pyynnissä. Ja tämmönen on mennä erehtynyt. Lunta satanut nyt joka yö, niin ei näy jälkkiä, mutta tuossa ne kyllä on tässä sen näköisiä painoluksia, että saattaa olla näätä hielet tässä ja onhan ne pikkulumeen alla. Tai ei ole vielä niin paljon, että näkisi selvä. Näätä on näkyy mennyt vaan loukku. Ihan hyvä saalis. No niin, ruvetaan tässä näätä irrottelle. Ihan rauhat täältä irti. Toiselta puolelta ja en näkyy teidän päkkää kerinyt pikkusen nykästä, niin on päähän rauhat napsahtanut. On se kerinyt se rautojen väliin kuin muihin vettä. Hyvin on kun päähän sattunut nämä rauhat. Noin ja näkyy jää tänne rautuempaakin. Ihan hyvän kokoinen näätä. Eikö nylykemään? No niin, nyt pistettiin tuoreet syötit ja ruvetaan virittämään rautoja. Nuo viikset aina keskellä vaan. Nui ja nämä täältä muista ottaa poikki, että laukijärot. Uudelleen pyyntiin. Vähän tahtoo olla ahastamaan laukkia. Sopii laukkimaan. Toiselta puolelta vaan rauhat. Mulla on vaan ihan tässä nää oksassa lunmaan. Tällä rautalangalla. Tuo pyörät. No ja eikö lisää näitä vaan odottaa. Lähdetään vaan poispäin käppäilemään. Niin pistetään nämä puut takaisin paikoilleen. Odottamaan seuraavaan näet. Siinäpä ne pärjää. Tuommoinen sieltä sitten tuli. Vaan lähdetään poikki.
seuraavalla kerralla katsotaan, että onko mitään taas mennyt. Joo, tuossa näätämme täällä ollaan tultu ja jonkun matkan jo hiihitty. Jälkeä kiittää iltayöstä satoi lunta, niin jospa olisin näätä aamuista sen verran laukellut, että näkyisi tuoreen jälän. Nyt on pystykorvahin mukana, se tulee jossain huitellukin kerta kohta kahtomaan missä se on. Niin, jospa se jäljet edes löydettäis. Tuo aamu olisi näätä jälkeen löydetty, koira on nokku ja täällä tätä jäljitellyt aika paljon. Niin lähdetään perään kahtomaan, saavutettaisiinko näätä. Ihan aamu ystelee. Koira tuolla etupuolella nyt pyörii, niin se jo tästä mellyttää jälkeen. Eiköpähän vaan perään vaan kahtele, että missä se on. Jotenkin alkaa tuntua, että se on tuossa se näätä. Voi helkkari. Kierretään vielä katsotaan montako sattaa reikkää sinne on. Voi vittu, tuossa se on. Varmaan jos ei tuossa se näätä olisi. Nonnii. Miten se tuolta alas? Pitääkö tänne vähän apuvoimia kutsua? Vähän pahaa paikkaa yksin ruveta tolskalta. Eikä ne päätäkään missään. No siellä se on. Joo, kyllä tässä saa nyt ruveta sotasuunnitelmia tekemään. Haulikko varaa tällä. Onko se siellä? Onko? Onko siellä? No on se siellä. On se varmasti siellä. Ei. Vähän tilannekatsosta. Siellä se näätä olisi todennäköisemmin tuolla ja pari kaveria on tuossa avuksi. Niin yritettiin tuolta ulos. Koira tuossa välillä voksahtelee tuonne. Että tuolla se varmaan olisi. Joten voi sitten siltä ulos vielä saada. Yksin kun ei oikein kehtaa ruveta hirveänä koputtelee, että se ei vaan karkkaa. Täällä on jonkun koko ajan palaaminen ampumus. Sielläkö se on? Roni. Onko se tuolla yllä? Onko se siellä? Onko se siellä? Nokkoa heti näkyy. Siellä se ärrympää meillä. Tuossa näätä ärrympää tuossa kelon sisässä. Kanahan taas vielä. Eikö se noussut ylemmäksi? Kyllä se ylempää tulee vähän. Tuossa se on. Haluatko sinä vielä katsoa? No katoahan sinä vielä. Niin sinuun näätä. Ei sitä enää turkkikkaan tunni, saat sinä vähän sin kanssa peuhtaa. Semmosia sitä me jäljitettiin päivästä, niin. Sitä me tästettiin. No niin, just se tuli tänne loukulle ja huomasin, että joku on näkyy minun loukkuun. Niin katsotaan valolle, että mikä siellä on näätä loukussa. On. Nuori näätä. Joo. Tämä loukku nyt ollut jonkin aikaa kahtomatta, niin näätämme on ollut pari viikkoa käynnissä ja 3. näätä. Ei huonosti. Ei, että kaikki tullut loukulle. Tähän loukkuun on mennyt 2 ja tähän loukkuun 2 ja sitten toiseen loukkuun 1. Se
On kerännyt suorastaan hampaansa iskee jo kiinni. Toinen näitä tälle loukulle, että ei tämä huonosti ole. Ei, ihan hyvä loukkupaikka. Suvannon yli joutui äsken kahlaamaan, niin se vähän vettä kenkkään mennä, mutta oli sen tän näätä sitten täällä loukussa. Niin pistetään vähän lisää syöttiä ja tuosta otetaan näätä irti ja ei kun näätä irrottaa. Hyvin menee tämä näätä mehtu. Nyt on nuori näätä otettu rauttosta poikkea ja jatketaan matkaa kohti kotiin vaan. Näitä jälkeen tänään löytynyt, niin jäljittämällä ei tullut, mutta oli onneksi loukkussa. Eikö kohti kotiin? Tähän näin kävin tuomassa näätälle loukkuun. On tähän loukun jää pyytämään. Tähän koiran samalla vähän otin vaan. Koira vähän laukkelemaan tänne mehtään, niin vähän energiaa pukka. Sinne se on näätä painellut menemään. Ollaan jokunen kilometri jäljitetty. Niin hyvä keli kyllä näätällä mennä, että voi kyllä sitä. Ei kyllä tänä päivänä nyt löydetä. Hanki kannattaa näyttää, niin paljon liikkunut ja pujoutellut tuolla. Ja voi olla kyllä tosi kaukana. Siitä on näitä mennyt puro yli. Tuonne penkalle hypännyt. Tässä se nyt itselle joku ylityspaikka vaan ehti tuosta jostain kappamilta kohdalta hypätä vaan. Siitä se on mennyt puronkko pitkääkä nätisti. Kyllä nyt näätä jäi henki. Itellä niin tymppää liikkuu, kun ei tuo hankikanne ja näätä laukkaille, niin pirusti vaan, että kyllä se tältä päivältä vaan sai meidän puolesta henkkiin jäädä tuonne.